kysymys. Ei se ollut ihan tosissani, tässä läksi. Niin, no millaista sää tästä nyt olisi luvassa marraskuussa täällä Suomessa? Osaatko yhtään veikata? Niin sen me haluaisimme tässä kuulla. No ihan sama, katsotaan sitten. Länsirannikolla sataa, Varsinais-Suomessa sataa, Savossa sataa, jiipadaapa, kalakukot kastu ja kappas ei ole totta, Oulussa tulee vettä ja onnea yli Tornio, kohta tulee räntää niskaan. Aivan, mutta Lapissa on kuulemma ollut komeat ilmat, ruska, revontuli ja... Joo, siellä on ruska, mikä luonnon ihme, olen ruskea lehti ja revontuli, sokaistun kauneudesta, herra Virvatuli. Ei paljon revontulet lämmitä täällä Länsi-Pasilassa. Mervi, entä Raaseporissa? Siellä on kuulemma ollut oikein kivat ulkoilukelit. Sano kuka? Niin, no itse asiassa minun ystäväni on lomalla siellä Raaseporissa, laittoi tekstiviestiä. Raaseporissa? Minkälainen ystävä menee Raaseporiin lomalle, kun vois mennä vaikka Espanjaan? Tosiaan, katsotaan tähän väliin Espanjassa. No niin, tässä on sää. Madridissa paistaa, Sevillassa paistaa, Malagassa paistaa. Meillä on kelit, mutta tämä tässä on sää. Täällä paistaa aurinko. Mutta ei, sehän on ihan tylsää. Minäpä tästä lähdenkin Raaseporiin ulkoilemaan, kun siellä on niin mahtavan hienot ulkoilukelit, jos vaikka näkisi jonkun kuolleen lehden. Kiitos, Mervi. Tämä oli Putouksen viikkokatsaus ja minä olen Essi Helle. Ja minä olen Ville Tiihonen. Näkemiin. Näkemiin.